kilograms for a half, oh yeah. Okay, thank you guys. I'm the champion. I'm the fucking champion. You know tomorrow. That? Tomorrow. I'll be champion tomorrow, the day after. Touch me. This was your last time you touched me. Jani, niin on, että tänne lakeukselle kannattaa tulla jo tämän takia, hei. Että tämähän on aivan upea tämä sisääntulo ja kaikkinensa tämä vastaanotto täällä, niin tämä on upea. On, ja kyllä oli kiva katsoa noiden italialaisten työskentelyä tuossa kulmassa. Eli kaikki hänen avustajat tuli tietysti yhtä aikaa kehään, mutta näki vaan, että kylmät väreet meni selkäpiitä pitkin, kun Seinäjoella alettiin pitämään meteliä yllä, ja kyllähän Italialla ainakin nyt tietää, että kumpi tässä on niin kuin ennakkosuosikki ja yleisön mieleen oleva ottelija tänään. Kyllä, ja kyllähän tämä komea oli kuunnella maamme laulu taas täällä, kun moni äänisesti se laulettiin, se oli hienoa. 5 senttiä on italialainen pidempi tästä kaksikosta, hän on 187-senttinen, Juho 182-senttinen, ja Juhohan jossain vaiheessa otteli vielä raskaassa sarjassa, ja italialainen tulee sitten taas alemmasta ylöspäin. Ja Juhohan lähtee lyömään kaveria pihalle, ja kuitenkin kipeätä kyllä. Joo, ja ei tule kestää tämä ottelu kauan. Ja italialainen ainakin tuossa, kun se löi ton oikein, niin näytti ihan ottelijalta. Ihan niin kuin jäässä. Oi, se on ihan jäässä. Ei ollenkaan ei ole tekninen kaveri. Huhhuh, mulla on pettymys. Älä sano vielä, mutta nyt on Juho päässyt jyräyttämään pari aika kovaa. Nyt vaan malttia. Tässä on aikaa kuitenkin. Ei pidä väkisin juosta mihinkään italialaisen töötteihin. Italialainenhan ei ole mikään kauhean kovakätinen. Ja nyt lähtee Juho kannustus käyntiin. Härmähäjyä kannustetaan, ja italialainen laittaa käytännössä ripa nyt kaiken peliin, mitä lähtee. Joo, en tiedä. Vähän näyttää semmoiselta niin kuin kummankin puolelta, niin ei välttämättä kovin hyvä aloitus ollut. Eli nyt Juho pitäisi alkaa nyrkkeilemaan rauhallisesti. Hänellä ei ole omatasoisen vastustaja. No justi, huolellinen hyvä suojaus ja torjunta, ja sitten iskuja tarkasti alkaisi pehmittämään esimerkiksi vartalosta, ja silloin löytyy se tilaa yläkerrasta. Kyllä tämä nyt jotenkin siltä näyttää, että joko italialainen yllätettiin housut kintuissa, tai sitten hän ei ole taidollisesti läheskään sitä tasoa, mitä nämä Haapojen aikaisemmat EU-vastustajat on ollut. Joo, kyllä näin, mutta toi nyt Juhokin puristaa mailaa pikkusen kovanlaisesti, että saisi olla vähän rennompaa toimintaa, ja kyllähän tämä yleisön kova painostus ja eilinen joku semmoinen jännitys, ja siinä on vaara, että ylilatautuu. Italialainen lyö vasenta suoraan nyt, ja nyt huomattavasti paremmin hänkin on nostanut oman suojukseen, ettei ota kaikkia koppina tuonne leukaan. Ja kyllähän niin kuin äsken Amina Sikainen sanoi tuossa haastattelussa Inkan kanssa, että ei se tyrmäys tule, kun lähdet hakemaan sitä. Siinä tulee vaan semmoista tuurtamista. Se tulee sitten, kun se on tullakseen. Että pitäisi nyrkeillä hyvin vaan. Se
siinä vetää italialainen kanssa sydämen kyllyydestä, mutta sitä ennen Haapoja antaa oikea koukun puhua puolestaan. Ja nyt vaan pitää saada myös Juhonkin puolesta niin rauhoitettua tämä ja päästävä nyrkkeilemään omalla tasolla. Että rentoutuminen, niin se on minun mielestä semmoinen selkeä tämän hetken sanomus. Siinä on ensimmäinen erä, on taputeltu. Mutta olipa hirveä latinki molemmilla ottelijoilla. Kyllä tuo eilinen punnitus on jonkun jäljen jättänyt. Joo, kyllä niillä oli tätä tunnetta mukana. Jab and the right hook, you've hurt him twice in the first round. Just stick to it. Be patient. Remember what I said to you, be intelligent. Let him punch your arms, keep you tight. Yeah, I just want to see what he's got. What's he got? Nyt näyttää vähän niin kuin, että Juho rauhoittuu kulmassa, että pahin puhallus on saatu pois ja hän rauhallisesti vastaa valmentajan kysymyksiin, että tämä näyttää niin kuin paremmalta. Tai ainakin tuolla nurkassa niin oli hyvin rauhallinen. Ja sitten vaan heti iholle toinen erä lähtee liikkeelle ja tanskalainen kehätuomari katsoo siinä lähellä, että homma pysyy lapasessa myös tuomarilla. Juho lähti hyvin niin kuin äsken niin vasemmalla suoralla liikkeelle ja ekassa erässä ei malttanut sitä, mutta taisi enempi vaan rauhassa aloitella vasemman suoralla ja päättävän ote sinne lähelle. Näin. Vielä vaan vasenta suoraan ja sitten kovat iskut. Paikka tulee. Ja Juhollahan hyvin toimii nyt käsiblokit ja toi on kyllä yksi asia, mitä Siitse ei ole tuohon Juhon nyrkkeilyyn tuonut. Että hän, vaikka otteleekin paljon tuossa lähellä ja puolietäisyydellä, niin pysyy hyvin koskemattomana tuon yläkerran suhteen. Ja nyt vaan malttia lähiottelussa. Siinä pitää tehdä sopivasti töitä, mutta ei pidä liikaakaan ryskätä. Ja italialainenkin pyrkii olemaan tuossa lähellä aika pitkäksi ottelijaksi. Sieltä Juho askeleella vasen oikea koukku perään ja nyt tuomari näyttää italialaiselle, että ei työnnetä. Noin, vasemman koukun puolelta vaatia. Se ainakin tunnetaan pelissä. On ja täytyy toivoa, että on noin käsiteippaukset Haapajallakin onnistunut, sillä nyt on kyllä kädet kovilla, kun tollasia koukkuja paukuttelee tuonne otsaan. Hyvä väistö, hyvä väistö. Kekko se alemmas olisi pitänyt istutua suuntaan tuonne. Pitkä 12 erää tulee olemaan molemmille, jos ei osaa rentoutua yhtään eikä vapautua rahoittaa. Kyllä jotenkin tuntuu siltä, että Haapojallakin tuo edellinen ottelu kun peruttiin, niin kyllä tässä ainakin ekan tokan erän kohdalla näkee tuo ottelutauko on vähän alla. Joo. On ylipuristamista nyt. Joo on ja tietenkin kyllähän tämä tekee tämä kotikehässä oleminen ja tämä yleisö ja nämä sisääntulot ja kaikki tollaiset ylikorostetut, niin se saattaa olla häiriöksi, mutta totta kai saattaa olla myös niin päin, että se tuo voimaa lisää. Ja nyt on hyvä iskut. Mutta se, katoinkohan mä jonkun toisen kaverin videota, kun mä katsoin tätä Versaasia, niin se minun mielestä siinä videossa niin liikkui nätisti, oli hyvässä tasapainossa ja löi terävämmin vasen suoraan. Mutta ehkä se alku oli vaan hänelle shokki. Joo, ei saanut oikein konetta käyntiä. Haapoja lähti hirveellä forsella ja sitten pääsi vielä osumaan muutama aika kovan iskun. Kaksi erää oteltu ja pitää muistaa kuitenkin, että haastajan on aina voitettava. Eli ratkaisemattomaa, kun matsi kyllä päättyy, niin silloin mestari säilyttää myönsä. Joo, näin on aina. Se, kuka tittelin haltija on tai mestaruuden haltija, niin mestaruus on voitettava häneltä. Ja mestari puolustaa titteliä, niin siinä on se tämmönen niin kuin hieno ero esimerkiksi, niin kuin taktisesti, totta kai säännötkin sen sanoo, että ratkaisematon
voitto tulee ottelusta, niin silloin mestaruus säilyy mestarilla. Eli se on huomioitu jo säännössä. Jotenkin voisi kuvitella, että tuo italialainen niin käyttäisi enemmän tuota ulottuvuutta hyväksi. Nyt on italialaisella vaikeuksia. Mikä siellä on? Laittaisin sille hajusuolaa vai mistä tuo irvistys tuli? Onkohan siellä joku paikka vähän kipeä? Joo, mä ajattelin, että avustaja sanoi, nyt paina päälle, niin tää rupeaa itkeä. Minä en lähde enää sinne ollenkaan, kun ne lyö mua. Ai. Nyt on italialainen sellaisella mentaalilla liikkeellä, että ihan kun hän tarttuisi viimeistä erää nyrkkeillään ja yritetään tää ja jos ei onnistu, niin sitten luovutetaan. Katsotaan. Jotain ongelmaa tuolla kulmassa taisi olla. Nyt pitää Juhon olla tarkkana, italialainen tulee tällä hetkellä päälle, hän lataa kaikki pöytään. Hanskoissa roikkuu teipit. Teippi irti. Ja katsotaan sitten, kuinka kauan tuossa menee aikaa, eli miten siellä pelataan. Ja periaatteessahan eihän tuossa saisi ohjeita antaa. Ja nyt siellä avataankin koko teippi, vaikka niin, tuomari sanoi, että... laitettu teippi. Niin. No okei, tässä ei ole kummallekaan hyötyä tässä vaiheessa. Että... Oli just sanomassa, että missäköhän erässä niin italialainen lähtee nyrkkeilemään omalta etäisyydeltä liikkumaan. Kun sä oot puhunut koko ajan, että liikkuu hienosti ja nätisti päkiöillä alta pois ja lyömään vastaan, mutta nythän menee itse tappelemaan koko ajan. Niin on, joo, että... Voi olla, että se oli joku toinen vertasi sitten, kun mä katselin. Ei kyllä se hän oli, mutta se oli varmaan vastustaja niin paljon toisenlainen, että siinä hänen parhaat puolensa pääsi hyvin. Ja nyt lähtee Italian mies taas lyömään kovaa sen näkeen. Oi, vedä! Anteeksi, noi! Ja nyt tulee tuomari väliin ja lasketaan. Tuo luvulasku oli ihan oikein oppinut. Siinä osui Juho aika kovaa. Osui ja samalla kyllä tätä Italian poika juoksi ohikin. Taitaa tähän erään loppua. Voi loppua. Nyt tää italialainen riuhtoo sillä tavalla, että jos eihän tästä voita, niin kohta puhti puuttuu. Tää on semmos teknisen huippunyrkkeilyn. Kevyttä voisi tuossa olla. Yleisö tykkää. Joo, toivotaan, että Juho pääsis vetää nyt yhden kovan tonne väliin. Ja pitää ennen kaikkea oman leukansa piilossa, koska ne on italialaisen onnenkantamoista, niin onhan niissäkin voima. On ilman muuta. Ne on hurjia lyöntejä, jos ne sattuu kohdalleen, niin kyllä ne on todella vaikutus, että pitää olla tarkkana. Mutta ajoi nyt tuohon Juho hyvin, italialainen heti pakittaa. Nyt Juholle lähtee kotiyleisö kannustamaan. Italialainen työntää kyynärpäällä koko ajan. Ja Haapoja hakee hyvää osumaa. Italialainen lyö. Nyt oli jo pikkusen puhtia pois noista hänen iskuista. Eli herra jaksaa ton kaksi ensimmäistä minuuttia. Ja sitten tässä erän lopussa niin hän vähän hyytyy. Ja sitomista ja epäpuhtauksia italialaisella. Mutta tämä on kyllä aikamoinen sota, että tässä ei ole taitonyrkkeilyä. Tämä on puhdasta taidokasta nyrkkeilyä. No, tässä on hienoudet jätetty kotiin ja käsikirjoitus on turpiin vaan ja onne. Joo. Näin, sinne vartaloon vaan. Puoli minuuttia aikaa, kolmatta erää ja jännä nähdä, tuleeko italialainen vielä tähän neljänteen erään vai oliko heillä joku, että siellä on joku vamma ja hän kävi kokeilemassa. Ja hammassuojat tippuivat. Oli juhaltavissa. Kyllä. Hussein ei tahdo pysyä oikein omalla paikallaan. Se kahteen kertaa on jo kiipeämmässä kehässä. Mutta ajattelee, jos tämä kestää täyden 12 erää ja tähän malliin otetaan, niin onhan tämä ihan käsittämätön. Hyvä, sieltä Juho nostaa koukku yläkertaan ja nyt italialainen irvistelee ja sieltä lisää vaan ylihärmäläistä nyrkkiä perään ja se on kolme erää takana ja katsotaan tuleeko italialainen tuohon neljänteen. Joo, mä kysytään kuvaruudun ulkopuolella seuraa mitä tuolla tapahtuu. Mä vähän veikkaan, että olkapää kipeä, nyt vedotaan johonkin kipeä muuhun, mikä on. No niin aina semmosia itkiöitä, siksi ne pelaa furistakin vaan Italiassa. Unohda se olkapää ja tuu ottelemaan sieltä nyt kun ollaan tultu tänne asti. Joo, nyt se päättyi kyllä toi matsi, eihän sinne mitään.
että lyö tämän poikki, eli ei italialainen tuu kyllä, ei. Vai tuleeko sittenkin? No en tiedä, kyllä. No se erikoinen olkapäävamma, joo, kyllä. Joo, hyvin löi koko ajan ja tota, ei se. Joo, ja nyt on mun italialainen teatteri tota, vielä joo, päälle. Ja sitten ja tota, vähän naurettava tilanne, tollanen erän tapahtumat, mitä edellisellä oli. Se riuhtui kaikilla voimilla molemmien käsien koukkuja. Niin tota. Ja italialainen luovuttaa ja osa yleisöstä hurraa ja osa sitten vähän viheltää kenttä. Tää on vähän kaksijakoiset fiilikset. Joo, kyllähän tätä matsia olisi kattonut pitempään. Joo. Mutta pääasia on tietysti, että titteli säilyy. No näin tota, Juhola säilyy titteli ja hänellä on suunta vahvasti ylöspäin, mutta kyllä nyt tämä ottelun alku niin oli vähän semmoista jännittämistä, vai oliko tota, niinku, toi tyyli oli vaikea Juholle, mutta näin, lopputulos on tämä ja tota, se jää historiaan ja yleisö on iloinen Juhon puolesta ja kaikki, eikä siinä ne sanotaan tekniset puutteet niin hirveän paljon haittaa tässä tulevaisuudessa. Ja sitten varmasti lähdetään virittelemään tota, niin tulevia kuvioita, että ollaanko menossa maailmanmestaruusottelu vai Euroopan mestaruusottelu? Joo, kyllähän se ihan selvä seuraava on ja ellei sitten ollut liian lujilla, että joutuu ottaa kevyemmän matsin väliin, en tiedä. Mä en tiedä miten ne on ollut, mutta kovaa ne on harjoitellut, sen mä tiedän ja ehkä voisi olla jossain vaiheessa pitää pieni reikkiä tai joku